Milton Friedman sanoi aikoinaan, the business of business is business. Yhteiskunnan parasta palvelua on yrityksen puolella tehdä mahdollisimman paljon voittoa. Mä uskon, että markkinoilla saa ihmisiä aina kokeilee jotain. Melkein mitä tahansa kerran. Mutta jotta se ottaisi sen uudelleen ja ostaisi ja oikeasti preferoisi sitä, niin sitten sen kaman pitää oikeasti olla ainakin sille kuluttajalle parempi kuin ne kilpailevat vaihtoehdot. Eli markkinointi saa kyllä aikaa mun mielestä kokeilua ja voi se jollain hirveällä uuvuttamisella ja kauhealla niin kuin puskemisella saada aikaa jopa tykkäämistä, mutta varmempi tapa on kuitenkin tehdä myös parempi tuote tai palvelu. En tiedä, oletteko katselleet Woody Allenin elokuvia, amerikkalainen koomikko, mutta hän usein sanoi, että 90% menestyksestä on tulla paikalle. Tässä voisi sanoa, että 90% menestyksestä on pysyä siellä paikallaan. Hyvät ystävät, että nyt kun aamupäivällä Pomo on innovoitu, niin on korkea aika ainakin yrittää innovoida Pomon suhde markkinointiin. DNA on ensisijaisesti palveluyritys ja palveluyrityksen markkinointia on ihan kaikki kohtaamiset asiakkaan kanssa. Mitä ajattelen markkinoinnista? Mä näen sen hyvin laajana. Berner Oy:han on monialayhtiö, eli me myydään sekä kulutustavaroita että business-to-business-tuotteita, mitä erilaisempia, ja mä näen markkinoinnin niin todella tällä tavalla. Markkinointi ei ole mitään yksittäistä kampanjoiden tekemistä, vaan se on pitkäjänteistä työtä, ja se on sellaista työtä, jossa pitää yrittää vaikuttaa kaikkiin niihin asioihin, jotka aikaansaavat asiakastyytyväisyyttä. There is something going on, that there is, some people say it's an evolution, some people say it's a revolution that is happening at the moment and really transforming our world. The interesting thing is, marketing has always been about reaching the right person at the right time with the right product, but we have to say that the days of traditional mass marketing are simply over. You have a much more complex structure out there. Consumers now have unlimited choice. They have close to unlimited access to information. They are empowered in its truest sense. By the way, I often hear consumers act a little more irrational. I don't think they do. I think they're extremely rational. They just have simple, better, greater access to information.